Se on Vahde Fats-kanavalta Jyri. Terve! Viime videossa oli puhetta noista kertausmerkeistä, kun tosiaan tästä teoriasta puhuttiin, niin jatketaan vähän samankaltaisella teemalla. Ja mä oon tämän videon otsikoinut, että Coda, Segno, Fine ja Da Capo. Ja tosiaan niin nyt sitten mennään hivenen verran syvemmälle näihin italialaisiin musiikkitermeihin. Italia on musiikin kieli, niin siellä tulee tämmöisiä vastaan. Niin näitä on oikeasti ihan hyvä tietää, se tosiaan auttaa kauhean paljon tosiaan, kun sitten ottaa ihan minkä tahansa nuotin esiin, niin siellä saattaa tämmöisiä sitten löytyä. Ja tosiaan niin Coda, Segno, Fine ja Da Capo, niin niistä puhutaan rakennemerkkeinä. Ja joskus englannin kielellä puhutaan navigointimerkeistä suoraan sanottuna. Niiden tehtävä on sellainen, että niillä kerrataan vähän suurempia kokonaisuuksia niin kuin musiikkikappaleista. Ja ne on sellaisia kokonaisuuksia, että ne saattaa sisältää niitä kertauksia, mitä oli tuossa meidän edellisessä videossa. Toisinaan ne kertaukset otetaan mukaan ja jätetään pois, mutta joka tapauksessa ei puhuta nyt niistä kertausmerkeistä niin kaameasti. Keskitytään nyt näihin ja laitetaan ne tuohon näkyviin. No, tämän näköisiä merkintöjä. Eli siinä on tosiaan kaksi tuommoista symbolia, no Coda, Segno, Fine ja sitten on tuo Da Capo. Niin me mennään vähän niin kuin takaperin niin kuin tässä asiassa. Et me aloitetaan tuosta Da Caposta ja sitten me tullaan tuohon Codaan takaisinpäin sitten. Otetaan semmoinen nyrkkisääntö, että Coda ja Segno on sellaisia ja Fine, että kun ensimmäisen kerran ne tulee vastaan nuotissa, niin ne aina ohitetaan sillä ensimmäisellä kerralla. Ja vasta sitten kun niihin tullaan toisen kerran, niin sitten tehdään jotakin erilaista. Ja lähdetään nyt kuitenkin liikkeelle tuosta Da Caposta. Ja sehän on siis semmoinen, että sitä ei ohiteta, vaan siinä tapahtuu jotain. Eli tohon noin tuo Da Capo. Da Capo tarkoittaa tosiaan, että alusta. Eli kun tämmöinen merkki tulee vastaan, se tulee yleensä nuotin lopussa, niin se sitten tarkoittaa sitä, että sä soitat koko hoidon sitten alusta. Niin kuin tälleen, että tässä meillä on tämmöinen sävelmä. Ja pääset tosiaan tuolta tuonne loppuun saakka, aha, Da Capo. No soitetaan alusta koko juttu, se on sitten siinä. Melko sen yksinkertaista tosiaan. Soitetaan alusta, tulee Da Capo. Eli sitten pitää taas soittaa alusta ja sitten vedetään loppuun ja se kappale on siinä. Toimii vähän niin kuin kertausmerkki. Ei Da Capoa kauhean usein tuollaisenaan ei niin kuin näe. Että se on hirveän hyvin nyt sitten kytköksissä kuitenkin näihin Coda ja Segno ja tuohon Fine-merkintään. Mennään seuraavaksi siihen Fine-merkintään. Otetaan sellainen mukaan tuohon, että meillä on tuo Da Capo tuossa noin, niin laitetaan sinne väliin tuommoinen Fine. Ja Fine tarkoittaa sitä, että kappale päättyy tähän. Se on niin kuin loppu. Mutta niin kuin tuossa tuli sanottua, niin kun se Fine tulee vastaan ensimmäisen kerran, niin silloin se ohitetaan, mutta silloin me tiedetään, että se kappale loppuu siihen. Ja se näyttäytyy esimerkiksi tällä lailla näin, että meillä on tässä tämmöinen muutaman tähdin sävelmä. Me aloitetaan se alusta, tuossa lukee, että Fine, jaha, kappale loppuu tohon. Ja kun me jatketaan loppuun, niin tuolta löytyy sitten sellainen ilmaus kuin Da Capo al Fine. Se tarkoittaa siis sitä, että soitetaan kappaleen alusta Fineen asti. Eli tosiaan silloin me hypätään takaisin tuonne kappaleen alkuun, vedetään koko juttu alusta ja sitten me lopetetaan kappale, kun siinä tulee tuo Fine. Eli aloitetaan kappale tosiaan. Ihan ensimmäistä kertaa kun lähdetään alusta, tulee Fine-merkki, ohitetaan, tullaan loppuun. Siellä lukee Da Capo al Fine, jaha, selvä juttu, hypätään alkuun takaisin ja jatketaan niin pitkälle, että jaha, tuossa tuli se Fine ja kappale päättyy siihen. Tuommoista näkee kyllä ja se on oikeastaan jo melko lailla selvää pässinlihaa, että kuinka sen kanssa sitten toimitaan. Ei voi korvata mitenkään niillä perinteisillä kertausmerkeillä, mitä tuossa edellisessä videossa oli. No nyt sitten sotketaan tähän yhtälöön sitten Segno. Eli tuo Segno, niin sehän on vähän tuollainen dollarimerkki, jossa on sitten vielä pisteet ympärillä ja se on siis suomalaisista, se on merkki. Segno toimii sitten sillä tavalla, että se on uusi aloituspiste. Eli nyt otetaan taas tuohon tuommoinen sävelmä. Me lähdetään menemään sitä niin kuin alusta. Jaha, siinä tulee Segno. Me tiedetään jo, että meidän pitää tulla takaisin siihen jossakin kohtaa. Sitten me mennään vielä siitä eteenpäin. Tulee Fine. Jaha, okei, kappale tulee loppumaan tohon. No jatketaan kuitenkin sitten eteenpäin. Tullaan loppuun. Ja siellä on sitten ilmaus Dal Segno al Fine. Joka tarkoittaa sitä, että soitetaan kappale uudelleen
merkin kohdalta fiineen asti. Jaha, selvä. Me loikataan tosta tonne senjomerkkiin ja sitten me vedetään uudestaan siitä ja sitten tullaan tuohon fiineen ja loppuu kappale. Elikkä, uudestaan. Meillä on tämmönen musiikkikappale, jota me aletaan soittamaan. Aloitetaan alusta. Jaha, tuossa tuli tosiaan senjo vastaan. Okei, no me ohitetaan se, me tiedetään, että siihen pitää tulla takaisin. Sitten tulee fiine. Aha, me tiedetään kappale loppuu tähän, tullaan loppuun. Ja odotetusti sieltä löytyy ilmaus dal senjo al fine. Ja loikataan sitten tosiaan tuohon senjo-merkkiin sitten takaisin. Ja siitä sitten jatketaan soittamista, kunnes tulee tuo fine ja kappale loppuu siihen. Ja tuo senjo, se voi esiintyä ihan yksinäänkin, eli se ei tarvitse niin kuin välttämättä odota lisämerkkejä. Niin sitten se toimii tällä lailla, että laitetaan vaikka taas kerran muutama tahdin kappale. Me aloitetaan alusta, ja sitten siinä on senjo. No me tiedetään, että se pitää ohittaa ekalla kerralla, ja me tiedetään, että siihen tullaan takaisin. Jatketaan ja tullaan kappaleen loppuun. Niin siellä on sitten toinen senjo-merkki. Siinä saattaa myöskin lukea, että dal senjo. Ja se tarkoittaa sitten sitä, että no me hypätään siihen ensimmäisen senjo-merkkiin takaisin ja soitetaan siitä taas sitten kappaleen loppuun. Hyvin yksinkertaista. Elikkä aloitetaan kappale, kun lähdetään soittamaan ihan alusta. Ensimmäisen kerran tulee senjo-merkki. Niin se ohitetaan, mennään tuonne loppuun asti ja siellä on toinen senjo-merkki tai sitten dal senjo. Se tarkoittaa sitä, että loikataan siihen ensimmäisen senjo-merkkiin ja sitten soitetaan koko hoito loppuun asti ja kappale päättyy siihen. Ja tosiaan se ei tarvitse olla noin, se voi olla myöskin tämän näköinen sitten, että tosiaan siinä tuo ensimmäinen senjo, kun se tulee tuossa, niin se toinen senjo, sen ei tarvitse olla kappaleen lopussa, vaan tosiaan se voi tosiaan toimia tälläkin tavalla, että me aloitetaan alusta, tulee tuo ensimmäinen senjo ja tulee sitten tämä toinen senjo, josta me loikataan takaisin ensimmäiseen senjoon sitten. Ja siitä senjosta sitten me jatketaan sen toisenkin senjon ohitte kappaleen loppuun. Eli tälläkin tavalla voi olla, että se on oikeastaan, kyllä se on aika loogista näiden merkkien kanssa, kun niistä vaan pääsee ensimmäisen kerran jyvälle. No sitten me päästään tuohon viimeiseen merkkiin, mikä meillä tuossa nyt oli, ja se oli tämä kooda. Ja kooda tarkoittaa häntää, ja kun se tarkoittaa häntää, niin sitten sillä on vielä hieman ironisesti tällainen suomalainen kansanomaisempi nimitys kuin kissanpää. Häntä, kissanpää, aivan sama asia. Joka tapauksessa niin se näyttää tuommoiselta tähtäimeltä kuitenkin lähinnä, että no, joku on sitten ollut Suomessa sitä mieltä, että se näyttää kissanpäältä. No miten se sitten toimii, niin laitetaan tästä taas tämmönen muutama tahdin teos meille ja kun me aloitetaan se alusta, niin meillä tulee nyt ensin, että tuli vaikka senjo-merkki tuossa vastaan. No okei, no me tiedetään, että se ohitetaan. Ja sitten tulee toi koodamerkki, no me tiedetään nyt ainakin tässä vaiheessa, niin kuin mä sanoin, että ensimmäisellä kerralla sekin ohitetaan. No me tullaan sitten tästä näin eteenpäin ja me tullaan senjo-merkkiin taas. No, me tiedetään jo, että toisesta senjo-merkistä hypätään ensimmäiseen senjo-merkkiin. Siinä saattaa lukea myöskin dal senjo al kooda. Eli tosiaan sieltä loikataan sitten tosiaan tähän ensimmäiseen senjoon. Ja sitten me soitetaan tähän ensimmäisen koodamerkkiin asti. Ja kun tää on toinen kerta, niin sitten me hypätään siitä jonnekin. Me hypätään häntään kaiken ylitse täällä lopussa. Täältä löytyy toinen koodamerkki. Siellä saattaa lukea myöskin, että Dakooda tai Dakooda. Sieltä hypätään sitten tosiaan tänne häntään toiseen koodamerkkiin ja sieltä soitetaan kappale sitten loppuun. Eli aloitetaan alusta. Tämä meni vähän sekavasti, että nyt mä yritän vähän selkeämmin. Eli me aloitetaan kappale alusta. Ihan alusta lähdetään soittamaan. Tullaan ensimmäiseen senjo-merkkiin, ohitetaan. Tullaan ensimmäiseen koodamerkkiin. Ja sekin ohitetaan. Me tiedetään, että senjoon tullaan takaisin ja tuossa on koode ja siitä tulee hyppään jonnekin. Ja sitten me tullaan toiseen senjo-merkkiin. Tai sitten siinä voi lukea dal senjo al kooda. No, siitä loikataan sitten senjoon takaisin. Ja sitten sitä soitetaan sitä kappaletta taas tuohon koodamerkkiin asti. Ja koodamerkistä sitten hypätään sen toisen senjo-merkin ylitte. Siellä löytyy sitten tämä kooda, toinen koodamerkki, eli kappaleen häntä ja kappale soitetaan loppuun. Eli nuo tulee tuossa järjestyksessä kappaleessa sitten, jos ne on tullakseen. Eli tulee ensin senjo, kooda ja sitten tulee toinen senjo ja toinen kooda. Että siihen voi melko lailla sitten luottaa. No,
Niin kuin sanottua, niin tuo koodamerkkikin se voi periaatteessa esiintyä niin kuin yksinään, että se ei tarvitse tuota seniormerkkiä kaveriksi. Niin se menee sitten tällä tavalla, että kun me aloitetaan kappaleen alusta, niin kappas vain. Siinä tuli jo tuossa koodamerkki vastaan, eikä mitään muuta. No selvä. Me tiedetään, että ekalla kerralla se ohitetaan. Me vedetään eteenpäin niin kauan, että tulee sitten ilmaus. No tässä nyt lukee tälleen, että da capo al coda. Aha, selvä. Eli me soitetaan alusta ja me soitetaan koodaan asti sitten. Että tästä loikataan kappaleen alkuun ja sitten lähdetään taas vetämään tuosta noin. Ja tuli tämä koodamerkki, tämä ensimmäinen, niin tuolla on jossain toinen koodamerkki. Ja tässä nyt saattaa lukea, että da coda. Niin siitä sitten loikataan sinne toiseen koodamerkkiin ja jatketaan kappaleen loppuun. Eli kerrotaan. Lähdetään kappaletta soittamaan alusta ensimmäisen kerran. Tulee tuo koodamerkki. No me tiedetään, että se ohitetaan, mutta me tullaan siihen takaisin. Ja jatketaan eteenpäin ja tulee ilmaus da capo al coda. Eli alusta koodaan asti, niin poing, kappaleen alkuun taas ja sitten lähdetään tuosta menemään. Tulee tämä koodamerkki. Ja siitä sitten loikataan, kun toisen kerran tullaan, niin sitten tänne toiseen koodamerkkiin. Ja jatketaan kappaleen loppuun. Näin se menee. Mä en ole nyt varma, että tuliko tuossa ihan kaikki esimerkit, mutta niin kuin logiikka on sitten kuitenkin niin kuin aika selkeä, että no kuitenkin nämä senjo, coda, fine ja da capo, ne on sellaisia, että ne kannattaa tosiaan osata, että niitä ainakin tulee näkemään nuoteissa. Sitten on vielä tämmöinen homma, että aina toisinaan näkee sellaista tapaa, että jos näiden senjojen ja koodien sisällä olevia pätkiä, niin jos siellä on noita kertausmerkkejä, eli tosiaan niin nämä, missä on ne 2 viivaa ja pisteet, niin joskus on sillä lailla, että niitä ei välttämättä sitten niitä kertauksia enää soiteta, mutta se on jollakin lailla kappalekohtaista, että mun ymmärtääkseni, että siinä ei ole aivan täysin niin kuin silleen selkeätä toimintatapaa. Tietenkin kuvittelisin, että jos on sellaisia kertauksia, joissa on useita lopetuksia, niin silloin tietysti soitetaan ne kertaukset sitten eri lopetuksineen läpi ja that's it. Et tietenkin sitten voi nähdä tällaisen ilmauksen, että siinä lukee senza ripetizione, vielä niin kuin näiden kaikkien ilmauksien jatkona, mitä meillä on tuossa lukenut. Ja senza ripetizione tarkoittaa, että ilman kertauksia. Voi lukea niin kuin sillä lailla, että da capo senza ripetizione tarkoittaa sitä, että soitetaan kappale alusta ilman kertauksia. Näin tämä homma toimii ja mä tiedän, että tämä saattoi kuulostaa niin kuin pikkasen sekavalta, että tässä oli hirveän paljon asiaa yhteen videoon. Mutta toisaalta näin, niin se on oikeastaan aika simppeliä sitten kuitenkin ja loogista. Että niin kuin sanottua, niin aina ensimmäisellä kerralla, kun tulee senjo, coda tai fine, se ohitetaan aina ekalla kerralla. Toisella kerralla pitää sitten suoriutua johonkin toimenpiteisiin niiden kanssa. Siinä oli varmaan kuulkaa kaikki tällä kertaa sitten, että kiitos täältä Vahde Fatsilta. Jättäkää kommentteja ja tilakkaa kanava. Palaillaan asiaan, terve!